Moi! Tänään on vuorossa sairaalakassin pakkaaminen. Raskausviikkoja on 35 ja viikolla 40 on laskettu aika. Eli kuukausia on vähän yli 8 kertynyt. Raskauskuukausia. On niinkö ehkä aikakin alkaa pistää sairaalakassia kasaan. Mä näytän teille, mitä mä laitan sinne. Ja kertokaa ihmeessä, jos teidän mielestä sieltä puuttuu jotain. Mä en ole ihan varma, miten minkä Englannissa synnyttäminen ja Suomessa synnyttäminen eroaa. Musta tosi kiva etsi kuulla siitä, millaisia synnytyskokemuksia ihmisillä on, mutta ehkä nyt ei kuulu tähän. Pidetään tämä video ihan siinä, että mitä mä laitan mukaan tuonne sairaalaan vietäväksi. Ja mä oon nyt laittanut siis noi eri lähteistä tsekkailu, että mitä kannattaisi tuon mukaan. Pistänyt kasaan tavaroita ja toivottavasti siinä nyt on ainakin tärkeimmät. Katsotaan vielä, tässä on aikaa toivottavasti, niin lisäällä sitten kamppeita vielä, jos tarvii. Mutta lähdetään tsekkailemaan, mitä tulee mukaan sairaalaan. Tosiaan synnytysmetodista nyt on ihan varmuutta vielä. Joko viimeksi mentiin epiduraalilla. Tällä kertaa, no musta olisi tavallaan kiva vesi synnyttää. Mutta mä en tiedä, tuleeko sitä tapahtumaan. Ja mä oon myös miettinyt elective C-section, eli siis keisarin, niin kuin valinnaista keisarin leikkausta. Mutta mulla ei ole vielä siitä edes kun consultant lääkärin kanssa ollut keskustelua, että katsotaan miten toi menee. Mutta täällä kun ollaan synnyttämässä, niin saa olla omissa vaatteissa ja sen sellaista, niin tsekkaillaan mitä tulee mukaan kassiin. Noni, laukku valmiina. Mä alan katsoa tuosta listasta, mitä järjestelmällisesti kannattaisi ehkä pistää mukaan. Ja mulla on hirveä kasa tavaraa tuossa, niin tsekkaillaan tuleeko kaikki tarpeellinen messi. Ensimmäisenä tää on hirveän tärkeä. Täällä on siis kaikki mun raskausajan nämä tiedot, eli kaikki mitä meidän kätilö on rekordannut, eli siis kirjannut ylös tästä raskaudesta. Ja täällä on myös itselle luettavaa näistä, että mitä meidän sairaala, minkälaisia kivunlievityksiä ne vaikka tarjoaa ja minkälaista apua siellä on saatavilla. And so on. Mutta nämä on niille tosi tärkeät. Ne tarvii näitä sitten. Ja tänne ne kirjailee siis kaikki siitä, miten synnytys myös etenee. Jätetään se itse ehkä päällimmäiseksi. Ostin itse asiassa tämän viime synnytystä varten 2 vuotta sitten. En tiedä, mahtuuko tämä nyt tänne, mutta siis dressing gown, eli tämmöinen aamutakki, tummanvärinen, koska synnytyksestä voi tulla messi. Eli ei mikään puhdas kokemus, niin ei kannata mitään valkoista pakata. Sen takia musta. Tossut. Näillä on kiva sitten mennä siellä käytäviä pitkin. Nää itse asiassa ostettiin kans viime raskaa tai viime synnytystä varten. Villasukat. Voi tulla kylmä. Normisukkia. Yösukat. Sitten mä pistän tällaisen paidan päälle, mikä mulla on tällä hetkelläkin. Tää on ihanaa materiaalia, kun tää venyy niin hyvin. Jos tulee synnytyksestä sellainen, että ollaan epiduraalin alhaisena vaikutuksenalaisena tai tollai, niin tää on ihan erinomainen asuvaihtoehto, koska tää on mukava ja menee ihoa pitkin. Sitten on baby oilia. Tää on ihan sillä, että jamesi voi hieroa mua, jos tarvii. Eikö se ole kiva? Mitäs muuta täältä löytyy? Täällä on huulirasvaa. Siellä voi huulet kyllä rohtua helposti sairaalan kuivassa ilmassa, vaikka siellä kuuma onkin. Tässä on myös tällaista öljyä. Tää on, jos tää merkki on Caudalie. Tää on tarkoitettu siis kaikille body facein hee. Eli mä ajattelin, että tää olisi kiva laittaa suihkun jälkeen sitten, kun on synnytys ohi. Tätä voi käyttää moneen asiaan. Siis sitten on pesusaippua, mutsi jätti tänne vierailun jälkeen, siis suomalaista. Otan tän mukaan. Lisää rasvaa, tämmöstä yksittäispakattua.
hammaslankaa, kynsisakset. Lähtee mukaan energiasta, dekstroosia, eli puhdasta sokeria. Mä inhoon, ne täällä sanoo, että pitäisi juoda lykiseidiä. Onkohan Suomessa lykiseidiä? Mutta siis sellaista sokerista, isotoonista drinkkiä. Mun on aivan turhia kaloreita. Näistä taitaa olla vain jotain 8 per tabletti. 8 kaloria per tabletti. Ei sillä, että sillä niillä kaloreilla niin nyt olisi siinä synnytyksen aikana väliä. Mutta näistä saa siis tosi nopeata energiaa. Tää on ihan puhdasta sokeria. Ja mä juon mieluummin vettä ja syön tällaisia tabletteja. Lisää huulirasvaa. Tää on itse asiassa mun lemppari ja karmeksia. Tää on mulle yksittäispakattuja kaupasta saatuja kasvoille, siis rasvaa. Ja näköjään mulla on käsirasvaa ja lisää rasvaa. Meitsi vaan rasvailee siellä. Täältä löytyy topsuja ja hiusklippejä, ponnareita. Mitäs nää on, pinnejä? Ton tollasta. Oho. Hammasharja, hammastahnaa. Mä toivon, että mä muistan ottaa mun sähköhammasharjan mukaan. Jos en muista, niin täällä on tämmönen yksittäispakattu paskaharja. Ja maailman parasta mainostusta. Maailman parasta hammastahnaa. Baby wipeseja. Nää saattaa tulla ehkä hyödylliseksi myös vauvan vaippoja vaihtaessa. Mutta näissä on vähän kemikaaleja, niin katsotaan, taitaa voi mennä ihan vesilinjalla kanssa. Ja vanutupot, sellaiset, vauvan pepun vaihtaminen, mutta nämä on paljon parempia, mutta kuin mitkään tuollaiset meikin poistoaineet, niin mä tykkään kantaa näitä mukana. Täällä on lisää nopeata energiaa, jenkkien suosikki, aivan järkyttävää paskaa, mutta tarjoaa todella paljon energiaa pienessä koossa. Tässä on 2 keksiä per pakkaus ja nämä on tosiaan siis hirveitä sokeri- ja rasvapommeja, mutta synnytyksen aikana ei tarvi syödä mitään kasviksia. Vesipullo, tällainen missä on pilli, koska jos on epiduraalin alhaisena, vaikutuksen alhaisena, niin ei saa juoda kunnolla, saattaa vaan pikkuhuikkia. Ja tämä on tosi hyvä, koska tästä saa ihan snadeja huikkia kerrallaan. Lisää syötävää. Kaloripommeja ja hirveän terveellisiä nämä walnuts, eli mitäs nämä aivan näköiset pähkinät onkaan. Noita. Mulla oli tuossa tommonen Tense Machine, mikä on siis tuollaista elektronisia sokkeja antaa tavallaan lihaksille. Jotkut naiset tykkää siitä, mä en ota sitä mukaan, mun mielestä on aivan turha ja se ei mulla auta kipuun yhtään. Mulla on aika paljon alaselkävaivoja ollut ja mä oon kokeillut sitä niihin. Ei auta, eli en tuu käyttää synnytyksessä, jätän kotiin. Sitten mä otan ehdottomasti mun Kindlein, että jos on yön yli siellä, niin sit on tekemistä, voi lukea. Mä tuskin sairaassa tuun nukkumaan, niin tää on tosi hyvä. Mä otan myös mun iPadin, mutta mä tarviin sitä vielä duuneihin, niin en pakkaa sitä messiin vielä. Tässä taitaa akku riittää ihan sikapitkälle, niin laturikin sille pitää muistaa laittaa. Jotain musiikkia voisi ehkä ottaa, siellä on musiikin toistolaitteet, niin voi itse kuunnella omia musiikkeja. Menomatkalle laitan jalkaan mukavat kengät, koska jos siellä joutuu kävellä sitten käytävillä tai tollasta, niin on tosi tärkeää, että jalat on, tai että kaikki vaatteet on mahdollisimman mukavia. Jos mennään altaaseen synnyttää, niin siellä on kyllä siis pyyhkeitä, mutta mä kävin ostamassa vartavasten uuden pyyhkeen, koska tää on mahdollisimman iso. Siis mä ostin vaan mahdollisimman ison. Tää oli isoin, minkä mä löysin. Ja tää on siis ihan, sen saa sillä lailla kunnolla kierrottu ympärille. Kyllä ne sairaan omat on vähän pienempiä. Sitten bikiniyläosat. Nää on hirveän hyviä. Mä en ole mitään siis imetysliivejä ostanut. Sporttiliivit ja bikiniyläosat menee ihan sika hyvin kaikissa tilanteissa. Ne on ainoita, mitä mä tarvitsen. Sitten on synnytyksen jälkeiseen pikkareita, tällaisia vartavasten ostettuja, tällaisia mukavia, löysiä pikkareita. Ja näitä on muutamat, koska tosiaan saattaa tuolla vähän
sellaista epäpuhdasta, niin otetaan mukaan. Tässä on kanska, mä oon ihan käynyt ostaa vartavasten tämmönen tosi mukava synnytyksen jälkeinen toppi, joka sitten ei ole liian, siis ei ole tämmönen kireä, vaan sit haluaa olla päälle just sellaista heiluvaa, liehuvaa, rentoa vaatetta. Sitten mä otan myös mukaan tällaisia, mitkä auttaa mua hirveästi palautumaan viimeksi, eli nämä menee tuohon vatsan ympärille. Sitten kun synnytyksen jälkeen se vatsa ei imeydy heti sisälle, niin ne on tosi hyödyllisiä. Mulla on kaksi erilaista. Mulla on itse asiassa vielä kolmas erilainen. Mä etin sen ja laitan senkin mukaan. Kato, mikä on sitten paras mahdollinen. Sitten on vauvalle vaippoja. Messiin. Ne menee varmaan erilliseen kassiin. Vauvalle vaatteita. Täällä on käsin kudottu naapurittoiminen lahjaksi. Suomesta kummitäti lähetti ihanan tällaisen aivan minin ihanan bodin. On hattua, hanskoja, kun niillä on ne kynnet vauveleilla, tossuja. Kattokaa minkä kokoinen pipo. Tämmönen. Toinen pipo. Tää on vähän talvipipon näköinen, nyt on kesä, mutta ei se mitään. Pitää olla lämmin. Sukat vauvalle. Lisää vaippoja, niitä tarvii kuitenkin vaihtaa alkuun aika hirveesti. Ja muut vaatteet, pöksyjä. Vauvalle pyyhe. Sitten mikä tää on bib, tämmönen, jos se tulee kuolaa tai puklua. Ja muslin squares, mitäköhän nää on Suomessa, mä en tiedä, harsoja. Voisiko nää harsoja? Näitäkin tulee muutaman mukaan sitten. Noin. Ja lisää vaatteita. Okei, eli siis vielä tulee tietysti mukaan sitten toi puhelin, jossa on kamera, hyvä kamera. Laturit pitää muistaa. Yksi puuttuu. Täällä on. Synnytyksen jälkeen tulee vähän niin kuin menkkavuorot. Niin täällä on näitä pädejä, nämä on ihan hirveitä, mutta tamponeja ei voi käyttää synnytyksen jälkeen, niin sen takia on nämä isot pikkarit, mihin menee tällaiset. Mun täytyy varmaan hankkia vielä isompia tällaisia kamalia suojia. Niitä käytetään sitten, ja nämä on imettämiseen, menee nänneille, että ei tule maito brum brum sieltä vaatteiden läpi. Mun täytyy vielä etsiä jostain eye mask, eli siis silmälaput. Jos vaikka tulisi uni sitten, jos siellä yötä on. Ja korvat, no en mä tiedä korvatulpat, kyllä mä haluan kuulla, jos se aava alkaa itkemään. Mutta siis täällä viimeksi Ellin kanssa, Elli syntyi 9.30 suunnilleen illalla, ja mä pääsin kotiin seuraavana aamuna 11 ennen 11. Eli täällä ei pidetä, jos on itse halua lähteä, niin ei pidetä kauaa sairaalassa. Ja sitten korkeintaan niin siis 2 päivää olisi normisynnytyksen jälkeen siellä, ellei tarvitse erityistä huomiota. Tai sitten sektion jälkeen voi olla 2-4 päivää yleensä siellä tarkkailussa. Ja sitten autoon pakataan mukaan myös lastenistuin. Toinen lastenistuin, kun takastullessa on 2 lasta. Mä luulen, että siinä alkaa aika hyvin olemaan nytten tavaraa kasassa. Kertokaa mulle, jos teidän mielestä puuttuu vielä jotain. Mulla on aikaa vielä lisätä tohon, mutta näillä mulla tulee jo ihan hyvä mieli. Mun täytyy jotenkin saa toi laukku kasaan ja kiinni. Mä otan repun kyllä mukaan kanssa, mutta mä en viitti sellaisen ison matkalaukun kanssa lähteä. Mutta tässä mun vaatteet, tässä mun vietävät sairaalaan. Ei lähetä ilman mitään. Ja sitten pistäkää peukkuun pystyyn, jos tykkäsitte tästä videosta, ja tilaa kanava, jos kiinnostaa nähdä, miten, no en tiedä, loppuraskaus menee ja muutenkin. Varmaan loppuu tämä raskaushömpötys pian, varmaan, siis loppuu, kun tulee lapsi. Mutta tässä tämän aikaan, kun vielä ollaan paksuna, niin tällaisiin asioihin keskitytään. Ja muuten, näettekö taustalla, mä sain tänään kävelysauvat. Siis kyynärsauvat. Mä kävin fysiolta ne hakemassa, koska mulla on niin paljon kipuja tuossa SPD, symphysis pubis dysfunction, lonkan tavallaan häpyluussa, eli siis etuosassa lonkassa,
niin paljon kipuja, että kun sohvalta nousee iltaisin aamuisin sängystä, niin ne auttaa mua kulkemaan ympärissä. Mutta tällaisiin ollaan nyt menty tällä raskauskerralla. Ja tsekkaillaan seuraavassa videossa, mitä tuleman pitää. Se on moi!